Tämä kuva heiluu, koska mulla on kaunis viritys tässä. Moi Simpa. Sori, että mä käytän sun raapimapuuta tähän. Tässä näin kamera jalkana. No niin, olenko nyt tää on tälleen hienosti sommiteltu, että toi lähtee mun päästä toi jouluvalo putkilo. No niin, hei kaikki. Siitä onkin paljon aikaa, kun olen viimeksi, miten mä laitan tän, ladannut tänne videoita, koska minä olen opiskellut. Ja nyt minä olen opiskellut niin paljon, että minä olen valmistunut. En vielä virallisesti, mutta käytännössä olen. Ja juuri nyt tulen töistä kotiin ja minä olen nyt sitten semmoisessa virkamiestyössä ja sitä rataa. Mutta ehkä nyt ehdin sitten, mä en tiedä miksi mä puhun näin, mä puhun ihan niin kuin töissä. Mutta nyt ehdin sitten taas tekemään vapaa-ajan asioita, kun ei tarvitse enää stressata opiskelua. Kyllä. Ja tämä video, nyt innostuin, se kanssa yksi asia, mikä sai mut innostumaan taas tekemään videoita, on se, että jos sun kehotti, että haetaan tuohon Tupekoniin, ja me haettiin, ja jopa minä, joka en ole tänne videoita varmaan yli vuoteen tehnyt, pääsen sinne. Ja se on jännittävää, innostuin uudelleen tekemään videoita YouTubeen. Ja tämä video on nyt arvontavideo, koska mä saan valita yhden, tai siis saan arpoa yhden vapaalipun Tupekoniin. Niin mä nytten, eli Instagramiin on tullut sinne on kommentoinut ne, jotka haluavat osallistua. Ja niitä oli jotain päälle 80. Mä tein nyt, kirjoitin paperille, montaks mä laitoin 90 numeroa. Ja mä leikkaan ne tästä, ne on sitten niitä arpoja. Mutta mun pitää vähän sitten katsoa sitä, että kun osa teistä oli kommentoinut kaksi kertaa, niin että kuitenkin mä lasken vaan sen ekan kerran, niin kun, et ei voi osallistua silleen kahdella äänellä. Ja sitten yksi teistä oli valitettavasti laittanut, että osallistuu tämän vuorokauden puolella, vaikka se arvonta oli 1.–4.6. Tänään on jo 5.6. ja tänään pitää suorittaa tämä arvonta, niin sitten ei voi enää myöhässä osallistua. Ja nyt mä täällä leikkailen näitä arpoja ja kohta varmaan mun sormenpää osallistuu myös arvontaan. Ja nyt mä huomasin, että kun mä en osannut oikein laittaa numeroita peräkkäin paperille, niin sitten mä käänsin paperin, että no mä kokeilen, että osaanko mä laittaa toiselle puolelle. Ja nyt tässä kävi näin, että näissä jossain papereissa on sitten ilmeisesti molemmilla puolilla näitä numeroita, että tähän menee nyt aivan todella putkeen. Sillä aikaa, kun mä leikkaan näitä, niin Simpo voi vaikka viihdyttää teitä. Simpo, haluatko vähän viihdyttää katsojia? Oi, oi, mä tiedän, että nämä numerot on paljon viihdyttävämpiä. Simpo, ehkä sä voisit laulaa jotain taukomusiikkia. No niin, nyt meillä on täällä 90, oh shit! Jaas, mihinkään se, no niin. Oi, oi, oi. Pelasti, nyt niitä on 90. Ja laitetaan ne vaikka tänne. Haluatko Simpa tulla suorittamaan arvonnan? Laitetaan ne kaikki tänne, noin. Simpa, haluatko nostaa sieltä yhden? Simpa, nosta sieltä yksi. Nosta yksi. Okei, mä voin vähän auttaa. Elikkä nyt sieltä tarttui joku sormeen ja ta-ta-da-da-da-da. Mikä se on? Se on, te ette näe sitä. Se on 21. Nyt siis täytyy vielä laskea täältä, että kuka tai kenen kommentti on 21. kommentti. Kuitenkin laskien sen, että sieltä pitää ottaa ne tuplakommentit pois. Niin tässä menee pieni hetki, kun minä yritän tätä asiaa laskea.
No niin, olen nyt suorittanut erittäin vaikean laskukaavan, jonka mukaan Queen Venla on voittaja. Onneksi olkoon! Ilmoittelen sinulle vielä henkilökohtaisesti. Jee! Kiitos kaikille osallistujille ja onnea, paljon onnea voittajalle. Onnea, paljon onnea! Oh my god. Nähdään Tubeconissa.